Ja se on morjesta. Higgins rankasi meitä nyt sitten kuitenkin aika pahasti tuossa edellisen videon lopussa, vaikka me voitettiin ensimmäinen frame. Ja olin siinä jo 47 pisteen johdossa siinä jälkimmäisessäkin, mutta sieltä vaan tuli. Ja taas meidän aloitus on sitä luokkaa, että tämä voi olla, että me ei päästä lyömään tässä kertaakaan. John Higgins, 23. Okei. Ja aivan liian kova. Ja taas jää pallo sinne. Toivottavasti jää keltaisen taakse. Mutta tuossa on silti pinkistä vasemmalla noin kolme palloa, niin nekin siinä olisi ollut hyökkäyksen alaisina mahdollisia. Eli juurikin tämä. Playing this with plenty of power. Missed pot. Jumakauta. Ehkä se ei sitten ollut. One. Four. Five. 11. 12. 17. 18. 24. 25. 30. 31. 36. Se on sitten niinku 3-1 tilanne. Tää näyttääkin yllättäen niinku todella huonolta. Mä en tiedä, miten täältä enää niinku voi niinku nousta. 48. 49. 54. John Higgins, 54. Tämä on kyllä aika kaukaa haettua minkäännäköistä snookeria, mutta ehkä mä koitan. Jaksa keltaisen taakse sekään. The cue ball looks pretty safe here. Jaha. Jep, jep. No problems with the rest there. Well played. Se ei nyt mennyt kyllä ihan putkeen. Well, I'm not surprised he's taking on the long pot here. Played with real power. Great. Mm. Six. Seven.
7. He'll play this with plenty of power. Sitten täytyy alkaa tällä keltaisella sitä snookeria takomaan jostain, mutta 14. Katsotaan nyt, miten se et ole tosissaan. Wow. He'll be thrilled with that. 16. Ehkä mä vedän ton vihreänkin tosta sit vielä. This really is tricky. Jaha. This could really cost him. Se oli siinä wow. Sitten. 3-1. John Higgins, 4. Frame conceded. Frame, John Higgins. And that is the frame. Well played. Thank you, the fifth frame. John Higgins. Nämä on vaan nämä kärkikaverit, kun nämä ei jätä edes näistä niin kuin aloituksista yleensä mitään. Nyt jää. This is really tricky. That's an excellent opening red. One. Sinne meni se riskilyönti. Eight. Mä ajattelin, että jos mä lähden tonne siniselle kikkailemaan, niin mulla en ole minkään päällä mitenkään fiksusti. Nyt olisi melkein niin kuin pakko tehdä. Nine. Mä nyt jää vähän kaivelemaan se kolmas freimi, kun mä johdin sitä 47 pisteellä ja tein kuitenkin aika tyhmän oman niin kuin lyöntiratkaisun siinä. 16. Nicely positioned for the black. 17. Eikä. 24. Not an easy one, but a half chance. So close, but he's miksi mä muutin sitä linjaa, kun se olisi mennyt? Alexander Rissenbacher. Miksi me taputtaa mulle, voi vitsit. One. He's looking to drop this into the middle pocket. Se saattoi olla turnauksen viimeinen lyönti. Five. 10, 11, 16, 17. Nyt jäi kyllä väärälle puolelle leikkuu. 22. Jaha, totta kai siellä on pallo auki. Nyt on taas jo luukulla sitten. Oho! John Higgins, mikä tää oli? Ties, että tänne jää luukulle pallo. Tässä ei ollut nyt niin kuin kyllä mitään järkeä. One. That split is not bad at all.
Se meni aika paljon kovemmaksi kuin mä olin tarkoittanut, mutta ei haitannut. Sain ainakin jollain tasolla pidettyä siinä mustalla. Tästä on aika raju leikkuu kylläkin. Tiukalle meni kyllä. Meni kyllä sekin. He just wants this to drop gently into the pocket. 17. Just. Se nyt ei irronnu sitten. 24. Ja nämä alkaa olemaan jo palloja, missä on ihan ehdottomasti riski kyllä niin kuin epäonnistuakin. He's aiming for the left corner here. Beautifully done. Siihen nyt vaan hiljaiseksi lyönti. Tässä on pari kyllä aika pahaa palloa vielä tekemättä. Tämä on melkein niin kuin pakko saada tota decent position to take on a color here. Osumaa. 32. Tän parempaan en kyllä kyennyt. Just needs the red. Down it goes. Huhhuh, siinä oli freimipallo tällä kertaa. 40. Ja musta kyllä varmistaa sen. Ei tullut osumaa, mut nyt mä oon käytännössä varmistanut tän freimivoiton, niin mä voin sen käytännössä vaan lirutella tonne päin. He's taking on the pot along the cushion. Joo, ei mene. Ei mene, mutta en usko, että tulee yrittämään. Eikä yritäkään. Eipäs nyt ihan vielä. Alexander Rosenbacher to break. Ihan vielä kyllä luovutettu. On kaita vaan pitää huolen siitä, että tämä punainen ei jää pussitettavaksi. Nyt se ei jää. Oikeastaan huolimatta siitä, mihin jää valkoinen, sillä ei ole niin väliä nytte. Musta ei ole auki. He's taking the red on. Mutta pinkki on keskelle auki. Really nice opening red. One. Mä oon yhden tämmösen vetänyt jo tässä ohi. Play this with a lot of power. That's an excellent pop. Great queuing there. Nyt en. Seven. Jahas. This with a lot of power.
That's a really good split, and this is a real opportunity. Mitä sitten? The long pot's on, and he's going for it. Jääkö tuolta välistä toi punainen auki? 13. Todennäköisesti jää. Okei. Onko pinkki auki? 14. Sininen on ainakin. On toi pinkkikin, mutta... Well, no surprises here with the long pot attempt. Sinne menee. Nyt ei saisi jäädä tämän sinisen taakse. Pinkin vasemmalta puolta on pallo auki. 19. He's attempting to sink this into the left corner pocket. 2 pistettä sieltä. 21. Taking it on. Magnificent. Keskeltä. He couldn't have played that any better. 24. I think he's playing this with a lot of power. An unforced error. Well, well. Will it cost him? Tyhmä. Taas keskittynyt siihen tähtäykseen. Tämä oli niin aivan tyhmä lyönti. Ja se oli muuten... Nyt se oli se tämän turnauksen viimeinen lyönti. Nyt ei ole kyllä kahta sanaakaan. Ja niin helposti noin punaista on. Tämä oli tyhmä. Hoho. Ei vaan hermo kestä niin näitä kovia jäjiä vastaan. Ja kun kaveri tekee aika kylmäävällä prosentilla näistä paikoista kyllä oikeastaan niin kuin pöydän tyhjennyksi. Nyt tekin se otti tuonne tuolta välistä pois, että nämä 2 punaista on tuonne oikeaan kulmaan ja keskellekin auki. 40. Ja noikin tulee semmoisille leikkuille, mistä mä en saisi pallo edes niinku 48. No vielä ihan pienen pieni oljenkorsi tuolla vallipallo, mutta en usko, että se on ongelma Higginsille. 57. Joo, ei varsinkaan näin läheltä lyötynä. Sinne menee. 65. Higgins on voittanut tämän ottelun 4-2. John Higgins 72. Mutta kyllä mun täytyy tästä niin kuin... Sehän jää käytännössä keskelle vieläpä. Oho, se yrittikin tonne sitä. Ei, nyt. Nyt jäi kyllä sitten.
John Higgins, 2. He doesn't want to play this with too much pace. Very well judged shot there. Aha, siitä tulikin tommonen osuma. No, nyt se menee sit ja... Well, that's not worked out quite as he intended it to. 3. John Higgins, 3. No, siitä yritetään nyt ensimmäistä silti. En mä nyt heti luovuta silti. Tässä on kyllä ihan älyttömän monta tota. Älyttömän monen snookerin päässä, ja tämä tekoäly kyllä saa niitä niin murhaavalla prosentilla, että... Jää nyt edes mustan taakse sitä. Eiköhän se pussita tonkin. Nyt on sit itse pakko pussittaa. Nyt tulee aina 5 pisteen virheitä, jos pystyy tota noin... Toisen laittamaan snookeriin, mutta... Tuleeko siitä ensimmäinen? That's what he was going for, and he's played it well. Tohon on helpohko osuu. Alexander Rissenbacher, 4. Vielä osuma pinkkiin. Five. John Higgins, 5. He's looking to get the cue ball safe and tight to the cushion. Tässä nyt ei ole mitään mahdollisuuksia mihinkään suuntaan ollut pitkän aikaa. That's a shocker. Frame conceded, frame. Sinne se nyt vaan meni, ei siinä nyt pyristelyt autaa. Ei olla vielä valmiita missään nimessä kyllä sitten näitä top 10 vastaan ja tota noin Maguire taisi tehdä meitä vastaan ton isoimman breikin, mutta Sullivan vie sieltä voiton. Me noustiin 7 pykälää ylöspäin. Hetkonen. Sieltä on sitten toi. Elikkä. International Championshipin karsinnat tulossa seuraavaksi. Nämä nyt voin varmaan pelata videon ulkopuolellakin. Sitten on European Masters, siinä ollaan jo karsittu. Mutta ollaan tosissaan Mark Davisin kannassa siellä 34.
Mutta niin kuin nähdään, niin täältä ylöspäin nouseminen ei ole sit enää ihan kauhean nopean tien takana, ellei oikeasti pärjää jossain yksittäisessä kisassa, mistä niin kuin saa jotkut hyvät turnausvoitot. Mutta me nyt päätellään tältä erää tähän ja katsotaan, koska ollaan semmoisessa tilanteessa, että jatketaan videoiden parissa tästä snookerista, mutta tältä erää morjesta.